Ideat voivat tuntua heti siltä, että ne eivät ole pieniä, että niiden tulee lähteä heti lentoon ja valloittaa maailma. Eniramin ajatus yksinkertaisesta merenkulkua laivakohtaisesti analysoivasta ohjelmistosta, joka säästää huomattavia summia polttoainekuluissa, oli juuri tällainen. Se tarvitsi itselleen siivet jo ennen syntymäänsä. Vain muutama vuosi perustamisensa jälkeen Teollisuussijoituksen, norjalaisen sijoitusyhtiö Ferd Venturen ja Connor Venture Partnersin sijoituskohdeyritys oli Suomen nopeimmin kasvava ja yksi maailman lupaavimmista cleantech-yrityksistä. Tänään sillä on konttoreita eri puolilla maailmaa. 3 sijoittajan siivittämän yrityksen valtava kasvu ei kuitenkaan ota loppuakseen. There are two types of funding, really. There's smart money, and smart money is where an investor puts in cash and takes an active interest in the business and helps nurture it along the way. And there's dumb money, which is really where an investor puts money in and is looking for a quick return on its investment. We're very fortunate here. We have smart investors, so we have Finnish Industry Investments, Connor and Ferd, who all take an active interest in what we're doing. Without funding, we wouldn't have got to where we are today. Funding is required in an early stage to get us to market, and as you can appreciate, we have a global market, so it's quite expensive to take our message to that market. Getting the right funding at the right time, we're in a position to demonstrate that we've got proof points in the market, means that we can take the funding at the point where we can accelerate our growth. Teollisuussijoitus on pitkäjänteinen kumppani tässä kvartaalitaloudessa. He katsoo huomattavan paljon pidemmälle. Heillä on myös laajaa osaamista, varsinkin ICT-sektorilta, joka on meidän sijoitustoiminnan fokusalue. Many venture capital firms have a fund life, and that means that at the end of the fund life that there's certain obligations that they have to their investors to make certain decisions about the life of the company. Finnish Industry Investments doesn't have a fund life, and so they can take a longer term view of the business, which is very encouraging for us. Our particular investment manager has a broad perspective on business in general, and he encourages us to take a long-term view, and he's also aware of the complexities of running a business like Enoram. Yhteistyömme Teollisuussijoituksen kanssa on ollut läheistä Connorin perustamisesta lähtien. Olemme tehneet useita sijoituksia yhdessä ja jatkuvasti katsomme uusia sijoitusmahdollisuuksia. Our market is those ships that you're at 10,000 ships that burn around $10 million worth of fuel per year or more. As you can appreciate, it's quite a conservative market. However, we've grown this business by 10 times in the last 4 years, and we expect to double again in the next 2 or 3 years.